ja näin me kohdellaan. Mun mielestä tämä on pyrkeetä, tätä ei pidä mistään olla. Että EUn puitteissa ja EMUn puitteissa näitä asioita ei voi hoitaa. No näyttääkö se siltä, että niitä hoidetaan? Minun mielestä ei näytä. Mun mielestä niin EKP:llä ei ole minkäännäköistä elettä siihen, että he lähtisivät hoitaa työllisyyttä. Ja siihen on myös syy. Jos sä katsot EKP:n johtajia ja sitä johtokuntaa, niin kaikki tulee, niin kuin, ne on pankkireja tai yksityispankkien puolelta, jotka tulee sinne, niin no kenen etuja sä silloin ajata? Mutta kenen etuja ne sitten ajaa? Minkä takia niin kun niiden etu ei olisi se, että yhteiskunnan pyörät työllistää? Niin, Sveitsissä on tehty tutkimus, jossa tultiin tämmöiseen tulokseen, että 147 yritystä ja korporaatiota hallitsee hyvin pitkälti kaikkea, mitä maailmassa on. Jos tavallaan ruvetaan niin kuin vetämään niitä naruja, niin kuin, että kuka omistaa ketä ja kenellä on kytköksiä niihinkin, niin 147 yritystä on tavallaan pyramidin terävin kärki. Mutta on se kuitenkin niin, että EU miettii näitä asioita. EU on huolissaan tästä, nyt on tuossa tämä sosiaalinen Eurooppa-projekti ja muuta. Oletko sitä mieltä, että se on niin, tämmöinen tehtävä, jota EU ei pysty hoitamaan tämmöinen, että kaikki on työllistetty, vai onko se semmoinen, että nämä rakenteet estää sen, että sitä ei pysty hoitamaan? Millä tavalla EU aikoo työllistää, jos tavallaan valtiot ei pysty rahoittamaan omaa kulutustaan niin kuin tällä tavalla? Se on mahdoton yhtälö. Se on rakenteellisesti mahdoton. Kyllä, siitä on puhuttu niistä valoviusta aika paljon. Meille tuli sellainen kuuntelijakirja, jossa kuuntelija sanoi, että kun puhutaan, että EU pakottaa ihmisiä liikkumaan työn perässä, että eihän EU missään paperissa pakota ketään liikkumaan työn perässä, mutta sen sijaan hänen nuoruudessaan hänen oma isänsä pakotettiin junalla liikkumaan työllistämistyöpaikoille ja sitten osa porukkaa myös joutui siirtymään, ettei tosin pakotettu, mutta ne joutui siirtymään Ruotsiin työn perässä. Eli tavallaan vaikka silloin ei ollut tämmöisiä rakenteita, kun nyt on tämä EU, onko tämä mikään ratkaisu, että ongelmia on ollut aina? Totta kai, eihän tämä mikään paratiisi ole. Se on ihan selvä asia, että ongelmia on aina. Eikä tämä mikään niinku semmoinen, että kun Suomi itsenäistyy ja ottaa oman keskuspankin käyttöönsä, että sitten niinku, kaikilla on hyvä olla, ei näin mene. Mutta on paljon asiat, meillä on enemmän työkaluja työkalupakissa, jolla me voidaan hoitaa esimerkiksi työllisyyttä. 70-luvulla Suomessa oli maksimissa, taisi olla 3-3.5% työllisyys. Mä sanoin, että juuri näin. Ja sitten verrataan tähän hetkiseen tilanteeseen, niin se aika paratiisilta kuulostaa. Itsenäisyyspuolueen varapuheenjohtaja Jarmo Nevalainen. Miten nämä arkielämän ongelmat ja tämä työttömyyden pelko, niin sataako tämä ipun laariin? Tuleeko teille sellaista porukkaa, joka etsii kanavaa sille kapinalle? Toivottavasti tulee, koska mä voin sanoa sen, että jos ipu pääsee läpi seuraavissa eduskuntavaaleissa, silloin tosissaan lähdetään selvittämään, ja jos löytyy sellaisia muita yhteistyötahoja, jotka oikeasti haluaa Suomen irti EU:sta, niin me lähdetään irti, me otetaan se oma keskuspankki käyttöön, ja sen jälkeen ruvetaan elvyttää siis isolla kädellä. Nyt meillä on tämmöinen, siis on kaksi tämmöistä eri filosofiaa, jotka taistelee keskenään. On tämä uusliberalismi, jota Milton Friedman edustaa, ja sitten on jollain tavalla tämmöinen jälkikeynesiläisyys, ja siihen sitten niinku talousdemokratia ehkä ottaa jotain osin sieltä, mutta tuo sitten vähän omia mausteita vielä liittyen juuri niinku rahakäsitteeseen, mitä se on ja miten se syntyy ja kuka sitä hallinnoi. Te olette kuitenkin sitä mieltä, että Suomessa pitäisi olla oma Suomen pankki eikä EKP, ja siinä olisi se etu, että silloinhan me ei oltaisi suurten kansainvälisten lainottajien armoilla ja niiden korkoarvioiden armoilla, vaan me voitaisiin ottaa korotonta lainaa Suomen pankiksi. Mm. Ja silloin me voitaisiin ihan hyvin elvyttää ja maksaa sitten takaisin Suomen pankille. Tämänkin me voitaisiin tehdä. Tämä on tämä teidän idea. Ja teemme ongelma on nimenomaan se, että kun EKP ei voi rahoittaa julkista sektoria suoraan, niin se rahoittaa sitä sitten liikepankkien kautta, jotka nyt pääsee tästä melko varmasta lainasta aikamoisen siivun itselleen korkoina. Näin on. Kyllä. Tässä on mun mielestä jollain tavalla tapahtunut tämmöinen hullu käänne, että sen sijaan, että valtiot hoitaisi itse oman rahoituksen, joko ne voi valita, kun niillä on oma keskuspankki, ne hoitaa sen sisäisesti oman keskuspankin kautta, tai ne voi hakea markkinoilta myös lainaa, jos siellä on niin hyviä lainaajia, että tarjoaa sellaiset ehdot, että se kannattaa ottaa sieltä, eli ulkoisesti. Nyt ollaan sellaisessa tilanteessa, että valtiot on liikepankkien armoilla. Ne sanelee, miten paljon ne meille lainaa ja millä hinnalla. Tai ei sanelle, koska eihän ottaa velkapapereita, koska se on niin kuin taattu,
tuohon. Kepun varapuheenjohtaja Jarmo Nevalainen on siis sitä mieltä, että meillä tällä hetkellä pitäisi olla oma keskuspankki ja sitten kannattaisi alkaa elvytys. Mutta miten se elvytys sitten käytännössä pitäisi tehdä? No, mallia voisi hänen mukaansa ottaa esimerkiksi Japanista. Japanihan on käynnistänyt aivan massiiviset elvytystoimet. Muun muassa ikävään Fukushimaan on nyt tätä valtio lainottaa semmoisen hankkeen, että tavallaan meinaa niin kaivaa maan alla semmoisen jäädytyssysteemin. Valtio vaan silleen, että hei, meidän täytyy rakentaa tämä, tässä on rahaa, tehkää se. Ja sitten se kanavoituu kotimarkkinoille yrityksille, japanilaiset yritykset tekee sen, japanilaiset työntekijät tekee sen. Ja juuri tällaista toimintaa pitäisi Suomessa tehdä. Mutta tällä hetkellä me ei voida tehdä sitä, koska me ollaan emussa ja eurossa. Emussa ja eurossa. No miten sä oot sitten mieltä sitä valtion omistuksesta tässä kuviossa? Pitäisikö valtion omistaa enemmän erilaisia laitoksia ja yrityksiä ja tässä EU:n ulkopuolisessa maailmassa, niin pitäisi. Valtion täytyisi omistaa semmoiset yritykset ja semmoiset toiminnot, mitkä on esimerkiksi suoraan yhteydessä huoltovarmuuteen. Sähköverkko, ei välttämättä sähkötuotanto, mutta sähköverkko. No sanotaan sähköverkko on hyvä esimerkki. Nyt esimerkiksi meidän sähköverkko, tämä on tosi järkyttävää. Meidän sähköverkko ollaan myymässä ulkomaalaiselle sijoitusrahastolle. Sitä on tehty niin kuin taustalla jo pitkään, että jostain mä luin, että joulukuussa tullaan niin julkistamaan kauppa. Ja tämä sähköverkko on siitä mielenkiintoinen yritys. Tämä oli muistaakseni, olisiko ollut Fortumin oma sähköverkko. Se tuottaa, yritys maailman kannalta, se on tuottava, hyvin tuottava yritys. Ja nyt halutaan myydä tämä, koska se ei ole niin kuin jollain tavalla enää niin kuin ydinosaamista. Sitä ei haluta pitää, niin ei me tarvita sitä. No niin, jos spekuloidaan hiukan, niin tämä rahoitus rypäs ostaa sen jollain tietyllä summalla, jonka jälkeen he voivat nostaa hintaa, tai he voivat seuraavat 20 vuotta kupata 10% varmaa tuottoa itselleen. He investoivat verkkoon pahimmassa tapauksessa, jonka jälkeen he nostaa kädet ylös. Hei, tuo sähköverkko on nyt niin surkeat kunnossa, että me otetaan nyt rahat ja lähdetään veke, ja se kaatuu meille, tämä sähköverkon uusiminen. Eihän tässä ole mitään järkeä. Mutta tämä on se mentaliteetti. Valtio ei saa omistaa mitään, valtio ei saa sokea vapaata kilpailua. Ja mä sanon ihan suoraan, että pitäisi toimia päinvastoin, että tietyllä alueella valtio on vahva toimija. Mitä paljon sä näet sen ongelmana, että EU:n kilpailulainsäädännöt pakottaa meitä yksityistämään asioita? Se on ihan valtava ongelma. Nythän on asia, mitä Suomessakaan ei ole hirveästi puhuttu. Mutta esimerkiksi niin kuin veden tuotanto on sellainen, mikä ei saa olla kunnilla, että sitä ollaan yksityistämässä. Ja se menee siihen samaan kategoriaan, mihin sähköverkot ja kaikki muukin, että valtio ei saa toimia tai kunta ei saa toimia niin kuin toimijana näillä aloilla. Ja jokainen voi nyt ajatella silleen, että jos yksityinen rupeaa pyörittämään meidän vesihuoltoa, niin minä siitä seuraan. Mutta kun näistä ei puhuta, ihmiset ei tiedä näistä, ja tässä asiassa mun yksi tärkeimpiä, niin on henkilökohtaisia missioita, se, että kun ihmiset saa tietää, niin ihmiset varmasti osaa tehdä ne oikeat johtopäätökset, mikä meillä on hyväksi. Kun ihmisillä ei ole tietoa, silloin niitä on helppo hallita ja niitä viedään niin kuin ihan ympäriinsä, niin kuin tänne talutetaan. Ja sitten kun päätös on tehty jo, niin sitten nostetaan kärsivä sanotaan, että hei, meillä ei ole vaihtoehtoja ja nyt ei voi enää tehdä mitään. Ja sekin on ihan valhetta, koska aina voidaan tehdä jotain. Ikinä ei ole semmoista tilannetta, että meidän on pakko suostua johonkin tai meidän on pakko tehdä jotain. Itsenäisessä puolueen varapuheenjohtaja Jarmo Nevalainen, sä haluaisit, että näitä asioita tutkittaisiin Suomessa? Mielestäni Suomen Pankki voisi tutkia sitä asiaa. Siellä on kyllä tietotaitoa siihen asiaan, että oikeasti, että mitä tapahtuisi taloudellisesti Suomelle. Ja siinä pitäisi erityisesti niin kuin yksi asia, mitä Esko Seppänä paljon painottanut, että me ollaan tavallaan sidottu niin monimutkaisiin solmuin ja sopimuksiin EU:n ja EMU:n, että se irrottautuminen, vaikka se olisi taloudellisesti jopa kannattavaa, niin sitten siinä on niin sanotut poliittiset seuraukset. Tähän mä haluan kertoa tämmöisen tarinan. Ja se Aleksanteri Suuri tuli yhteen tämmöiseen kaupunkiin, ja siellä oli tämmöinen monimutkainen solmu. Se oli erittäin monimutkainen, ja kukaan ei ollut onnistunut avaamaan sitä. Kaikki oli sille, että se on mahdoton avata, että se on vaan niin monimutkainen, että sitä ei pysty. Ja Aleksanteri Suuri meni sitten katsomaan, mikä tämmöinen solmu on, että onhan tämä nyt ihmeellistä, että jokuhan sen on tehnyt, että kyllä sitä täytyy pystyä avaamaankin. Ja hän katsoi sitä vähän aikaa ja veti miekan tupesta ja sivasi sen rikki, ja se oli siinä. Eli tarjonnan opetus on se, että kun ruvetaan tekemään vaan, niin aivan varmasti selvitään ja homma toimii. Mutta se, että meillä on jonkinnäköinen tämmöinen tiettyjen tahojen hokema mantra, että jos me tehdään niin, niin Suomi vajoo mereen, ja niin Suomen olemassaolo lakkaa, ja sehän ei pidä paikkansa. Suomen oli olemassa ennen.